Antes de comenzar, vamos a orar un momento. Rukoillaan vielä lyhyesti, kun me aloitamme. Gracias, Señor. Gracias, Señor. Padre, gracias por tu palabra. Isä, kiitos sanastasi. Escrito está, envió su palabra y los sanó Hän lähetti sanansa ja paransi heidät. y los libró de su ruina. Ja hän vapautti heidät heidän raunioistaan. Esa palabra con la que fueron creados los cielos y la tierra Se sana, jonka avulla maa ja taivas rakennettiin, se engendró en un cuerpo syntyi ruumiiseen y vino a darnos a conocer la gloria del Padre. ja tuli tuomaan meille Isän kunnian. Pero esa palabra también mora abundantemente en nuestros Mutta se corazones. sama sana asuu myös runsaasti sydämissämme. Y queremos que esa palabra Ja uskomme, että se sana, que ha sido sembrada en nuestros corazones joka on kylvetty sydämiin, reciba toda la gloria. saakoon se kaiken kunnian. Gracias porque tú nos has bendecido con toda bendición espiritual Kiitos Isä, että olet siunannut meitä kaikilla hengellisillä siunauksilla. en los lugares celestiales en Cristo Jesús. Jeesuksessa Kristuksessa. Nos has librado de la potestad de las Sinä olet tinieblas vapauttanut meidät pimeyden voimista y nos has trasladado al reino de tu Hijo, ja olet siirtänyt meidät poikasi valtakuntaan, al reino de la luz, valon en valtakuntaan, el cual tenemos redención por su sangre jossa meillä on lunastus hänen verensä y el kautta perdón de ja pecados. syntien anteeksi saaminen. Señor, en esta hora Meidän tällä hetkellä queremos hacerte fiesta, Gracias, Señor. haluamme tehdä sinulle jotain. como allí el pueblo de Israel cuando salía de Egipto. Samalla lailla kuin Israelin kansa silloin, kun se lähti sieltä Egyptistä. Tú les llamaste y les sacaste para que te hicieran fiesta en Sinä el desierto. kutsuit heidät, jotta he juhlisivat siellä erämaassa. Gracias por la sangre, Kiitos verestä. porque tú dijiste veré la sangre y pasaré de largo. Sillä sinä sanoit, että kun näet veren, niin menet ohitse. Ya hemos sido lavados y hemos sido limpiados en tu sangre. Meidät on jo pesty sinun verellesi ja puhdistettu. Gracias también por tu cuerpo, Kiitos myös ruumiistasi, en el cual tú llevaste todos nuestros pecados jossa sinä veit kaikki syntimme y también todas nuestras ja enfermedades. myös sairauteen hännet. Derrámate, Luodata itsesi. tú que acomodas lo espiritual a lo espiritual, tú que conoces Sinä, joka tunnet los corazones sydämet y acomodas lo espiritual a lo espiritual. ja yhdistät hengellisen hengelliseen. Pedimos que tu palabra que es espiritual Ja me pyydämme, että sinun sanasi, joka on hengellinen, la acomodes a la necesidad de cada corazón en esta tarde. toisit sen kautta lohdutuksen jokaiseen sydämeen tällä hetkellä. Y que bendigas tanto a los presentes Että siunaisit läsnä olevat como a los que nos oyen por internet. ja myös ne, jotka kuulevat meitä netin kautta. En el nombre de Jesús. Jeesuksen nimessä. Amén. Yo les invito a ver una palabra Kutsun teidät nyt avaamaan sanan que está en el capítulo 12 de Juan. Johanneksen evankeliumista Capítulo 12 de Juan, a 12. partir del versículo 20. Jakeesta 20 eteenpäin. El Evangelio de Juan. Capítulo 12. Versículo 20 y sucesivos. Había ciertos griegos entre los que habían subido a adorar en la fiesta. Esos pues se acercaron a Felipe, que era de Betsaida de Galilea, y le rogaron diciendo: Señor, quisiéramos ver a Jesús. Felipe fue y se lo dijo a Andrés. Entonces Andrés y Felipe se lo dijeron a Jesús. Jesús le respondió diciendo: ha llegado la hora para que el Hijo del Hombre sea glorificado.
de cierto os digo que si el grano de trigo no cae en la tierra y muere, queda solo, pero si muere lleva mucho fruto. El que ama su vida la perderá, y el que aborrece su vida en este mundo para vida eterna la guardará. Si alguno me sirve, sígame. Donde yo estuviere, allí también estará mi servidor. Si alguno me sirviere, mi Padre le honrará. Ja oli muutamia kreikkalaisia niiden joukosta, jotka tulivat ylös juhlaan rukoilemaan. Nämä menivät Filippuksen luo, joka oli Galilean Betsaidasta, ja pyysivät häntä sanoen: Herra, me haluamme nähdä Jeesuksen. Filippus meni ja sanoi sen Andrealle. Andreas ja Filippus menivät ja sanoivat Jeesukselle. Mutta Jeesus vastasi heille sanoen: hetki on tullut, että ihmisen poika kirkastetaan. Totisesti, minä sanon teille, jos ei nisun jyvä putoa maahan ja kuole, niin se jää yksin. Mutta jos se kuolee, niin se tuottaa paljon hedelmää. Joka elämänsä rakastaa, kadottaa sen. Mutta joka vihaa elämänsä tässä maailmassa, hän on säilyttävä sen iankaikkisen elämän. Jos joku minua palvelee, seuratkoon hän minua, ja missä minä olen, siellä on myös minun palvelijani oleva. Ja jos joku minua palvelee, niin Isä on kunnioittaa häntä. Y hay un versículo en especial, On sellainen erityinen jae, el cual a veces me arranca lágrimas, joka saa minulle joskus kyyneleet silmiin, que hace muchos años atrás, ja jonka monia vuosia sitten cuando estaba en mi país, el Señor me habló a través de ese versículo. kun olin vielä on siellä omassa maassani Kuubassa, niin Herra puhui minulle tämän jakeen kautta. Es cuando esos griegos que se acercaron a Felipe le dijeron: Señor, Se on se, jossa kreikkalaiset lähestyessään Jeesusta sanovat hänelle: Herra, quisiéramos ver a Jesús, haluaisimme nähdä Jeesuksen. quisiéramos ver a Jesús. Haluaisimme nähdä Jeesuksen. Y hay una gran necesidad de ver a Jesús. On aivan suuri tarve nähdä Jeesus. Tanto aquellos que no conocen al Señor, Jopa ne, jotka eivät tunne häntä, como aquellos que conocen al Señor. kuten myös ne, jotka tuntevat hänet, haluavat nähdä hänet. A veces puede ser que en una reunión se hable de sanidad, Ehkä joskus jossain kokouksessa puhutaan pyhityksestä. pero no hay ninguna sanidad. No, ei pyhityksestä, vaan parantumisesta, mutta sitten ei nähdäkään parantumisia. No ocurre ninguna Ei sanidad. tapahdu mitään parantumista. O a veces vienen personas a la iglesia con una necesidad Tai joskus tulee ihmisiä seurakuntaan, ja heillä on tarve, y se van con ella no resuelta. ja he lähtevät samanlaisina pois kokouksesta ilman, että saivat apua. Y tenemos una profunda necesidad de ver a Jesús. Meillä on syvä tarve nähdä Jeesus. Cuando esos griegos vinieron Kun nämä kreikkalaiset y tulivat preguntaron por Jesús, ja kysyivät Jeesusta, el Señor dijo unas palabras. Herra sanoi: Él dijo: de cierto digo, que si el grano de trigo no cae en tierra y muere, queda solo. ja Jeesus vastasi heille, että totisesti, jos ei nisun jyvä putoa maahan ja kuole, niin se jää yksin. Pero si muere lleva mucho fruto. Mutta jos se kuolee, niin se tuottaa paljon hedelmää. Y casi siempre pensamos ese versículo respecto a nosotros, que tenemos que morir. Me usein ajattelemme, kun luemme tätä jaetta, että meidän täytyisi kuolla. Pero Jesús está hablando acerca de sí mismo. Mutta Jeesus puhuu itsestään. El Padre tenía solamente un grano de trigo. Isällä oli vain yksi vehnäjyvä, Ese grano de trigo era la palabra. ja se jyvä oli sana. Porque cuando la parábola del sembrador habla de que el sembrador salió a sembrar, Koska kun Raamatussa kerrotaan siitä kylväjästä, joka lähti kylvämään, lo que se estaba haciendo alusión era el Padre sembrando la palabra. sillä viitataan Isään, joka lähti kylvämään. Y el Padre entregó ese único grano de trigo que tenía. Ja Isä luovutti sen ainoan jyvän, joka hänellä oli. Lo sembró Hän kylvi sen por medio de su muerte kuolemansa kautta, para poder obtener muchos granos de trigo similares. jotta hän saisi paljon samanlaisia jyviä. No sé si algunos han observado, no hay que ser muy agricultor. Yo no soy agricultora, pero
A veces cuando lavaba los frijoles en mi casa, En tiedä, oletteko kiinnittäneet huomiota, minä en ole mikään maanviljelijä, eikä ehkä tarvitse olla mikään suuri maanviljelijä. Ja kun pesin jyviä tai papuja kotonani, en Cuba yo lavaba los frijoles frente a la ventana papuja siinä ikkunan edessä, donde había tierra missä oli maata, y algunos frijoles caían a tierra ja jotkut niistä pavuista putosivat maahan. y unos frijoles estaban allí meses. Ja jotkut sitten jäivät sinne maahan kuukausiksi. Aunque lloviera, nunca rompía, el grano nunca moría. Ja vaikka satoi, niin se papu ei koskaan särkynyt. Otros, sin embargo, a los pocos días morían y salía una planta nueva. Otros granos. Niitä oli sellaisia jyviä tai papuja, jotka kyllä myös oltua pitkän siellä maassa ja kun vettä oli satanut, niin halkesivat ja tuottivat hedelmän. Jesús hablaba de su muerte. Jeesus puhui tässä kuolemastaan. Jesús hablaba de que cuando Él muriera Hän puhui siitä, että kun hän kuolisi y Él resucitara, ja hän nousisi ylös, iban a surgir una cosecha grande de granos. siitä nousisi valtava siemen sato. Iba a haber una gran cantidad de granos semejantes a Él. Siitä syntyisi valtavasti hänen kaltaisiaan sienten. Y cuando aquella samaritana fue, después de haber hablado con Jesús y bajó al pueblo, Kun samarialainen nainen sen jälkeen, kun hän oli kaivolla puhunut Jeesuksen kanssa, niin hän laskeutui sinne kylänsä. y esa samaritana dijo a los hombres, Ja hän sanoi miehille siellä, vengan, yo creo que he visto al Cristo. tulkaa, luulen, että olen löytänyt Messiaan. El Señor les dijo una palabra a los discípulos cuando ellos le invitaron a comer. Herra sanoi opetuslapsille, kun he kutsuvat hänet syömään. Yo tengo una comida que comer Minulla on sellaista ruokaa, que vosotros no sabéis. jota te ette tunne. Y es hacer la voluntad del Padre. Hacer la voluntad del Padre. Että teille Jumalan tahdon. Y comenzar y culminar su obra. Culminar su obra. Eso está en el capítulo 4, ustedes conocen la historia, Varmaan tunnette sen kertomuksen. pero en el versículo, a partir del versículo Juan 4, Se on Johanneksen evankeliumissa 4, a partir del versículo 34, 34 eteenpäin. dice, mi comida es que haga la voluntad del que me envió Jeesus sanoi heille, minun ruokani on se, että minä teen lähettäjäni tahdon y que acabe su obra. ja täytän hänen tekonsa. Uno no puede acabar Ei voi täyttää una cosa que no ha empezado. sellaista, mitä ei ole vielä aloittanut. Él vino a acabar algo que estaba inconcluso. A acabar Hän tuli täyttämään, saattamaan loppuun algo que el Padre había comenzado sellaista, minkä Isä oli jo aloittanut. hacía mucho tiempo antes, Kauan aikaa aikaisemmin, pero que no estaba culminado. mutta se ei ollut vielä saavuttanut huippuunsa. Porque todos conocemos la historia del Edén. Sillä kaikkihan me tunnemme kertomuksen Edenistä. Cuando Paratiisista. Adán y Eva fueron creados, Kun Adam ja Eeva luotiin, ellos no tenían ninguna necesidad. niillä ei ollut mitään tarpeita. Todo lo que hoy son necesidades para el ser humano Ja sellaisia, mitkä tänä päivänä ovat ihmiselle tärkeitä tarpeita. eran atributos para ellos. Ne olivat heille attribuutteja. Hoy tenemos una profunda necesidad de amor. Meillä on tänä päivänä syvä rakkauden tarve. Tenemos una gran necesidad de sentirnos amados. Meillä on suuri tarve tuntea itsemme rakastetuiksi. Me admiran algunos que cuando tú les hablas de tu dolor, te dicen, pero tú tienes a Jesús. Joskus kun kerrot jollekin ihmiselle tuskastasi, niin hän toteaa, että se ei ole Jeesus. No necesitas nada más. Eikä se muuta tarvitse. Es verdad, pero también Se Jesús totta, mutta jos Jeesus nos ama, rakastaa meitä, expresa su amor ilmaisee rakkautensa a través del cuerpo, ruumiinsa kautta, a través de otras personas toisten ihmisten kautta, que nos puedan abrazar, jotka voivat halata meitä,
que nos puedan mostrar compasión jotka voivat osoittaa meille myötätuntoa cuando necesitamos compasión. silloin, kun tarvitsemme sitä. Necesitamos mucho amor. Me tarvitsemme paljon rakkautta. Necesitamos también sentirnos importantes. Ja meillä on myös tarve tuntea itsemme tärkeäksi. No tenemos necesidad de sentirnos valorados. Me haluamme myös tuntea itsemme arvostetuiksi. Muchos no tuvieron un hogar en el cual pudieran sentirse valorados. Monilla meistä ei ole ollut sellaista kotia, sellaista perhettä, jonka keskuudessa olisivat saaneet kokea itsensä arvostetuiksi. Y hoy se buscan enormes motos. Tänä päivänä he etsivät Buscan motores. Sí. he etsivät moottoripyöriä O autos lujosos. tai loistelijaita autoja. Algo que les conceda identidad. Jotain sellaista, joka loisi heille identiteetin. Pero cuando Adán y Eva pecaron, Mutta kun Adam ja Eeva tekivät syntiä, ellos perdieron su posición de autoridad en el jardín. he menettivät sen auktoriteettiasemansa siellä Edenissä. Pareciera como si la obra de Dios hubiera fracasado. Vaikutti siltä, kun Jumalan työ olisi epäonnistunut. Pero no es así porque ya desde el mismo principio, Mutta ei se niin ole, sillä jos sieltä aivan alusta. en Génesis 3:15, Ensimmäisessä Mooseksen kirjassa 3:11 podemos leer la promesa del Padre, me voimme lukea siinä isän lupauksen. cómo la serpiente sería herida de herida mortal en su cabeza. Siitä, miten käärme saisi kuolettavan haavan päähänsä Por medio de la simiente de la mujer, naisen siemenen kautta. es decir, por medio de Jesucristo que vendría mucho tiempo Eli después. Jeesuksen kautta, joka syntyisi paljon myöhemmin. A Él sea toda la gloria. Aleluya. Y Él dice, mi comida que sea la voluntad del que me envió, o sea, del Padre, y que acabe su obra. Jeesus sanoi, että minun ruokani on se, että minä teen lähettäjän tahdon ja täytän hänen tekonsa tai saatan sen, viimeistelen sen. Y allí en la cruz, Ja sillä ristillä esa obra se työ de volver al hombre a la posición que había perdido, palauttaa ihminen siihen asemaan, jonka hän oli kadottanut. fue totalmente consumada. Se täytettiin siellä. Cuando Jesús dijo, Ja Jeesus sanoi, consumado es, se on täytetty. por medio de su muerte, Hänen kuolemansa kautta por primera vez se le estaba quitando autoridad a Satanás ensimmäistä kertaa saatanalta vietiin auktoriteetti sobre toda la raza humana, ihmisrodun yltä, para que todo aquel que en él cree no se pierda, sino tenga vida eterna. jota jokainen, joka uskoo Jeesuksen, saisi iankaikkisen elämän eikä joutuisi kadotuksi. Vemos, por ejemplo, como en el capítulo 4 de Juan, Esimerkiksi tässä Johanneksen evankeliumin kappaleessa 4, Jesús viene a visitar a Zaqueo, Jeesus tulee Sakkeuksen luo kylään. un hombre aparentemente insignificante, Ulkonaisesti tämä mies oli aivan mitätön. un hombre Mitään pequeñito, sanomaton. Hän oli pieni kooltaan. de estatura. Y él le dijo, Zaqueo, hoy ha venido la salvación a tu Ja Jeesus casa. sanoi, että Sakkeus, tänään on pelastus tullut sinun puoleesi osaksi. Nosotros los cristianos también necesitamos ver a Jesús. Me kristitytkin meidänkin tarvitsee nähdä Jeesus. Cuando hablamos de salvación pensamos que un día vamos a llegar al cielo. Kun puhutaan pelastuksesta, niin ajattelen, että no jonain päivänä sitten pääsen taivaaseen. Pero la salvación es una persona, es Jesús. Mutta pelastus on henkilö, Jeesus. Y si tienes a Jesús, tienes la salvación. Jos sinulla on Jeesus, niin sinulla on pelastus. Jesús es la vida eterna. Jeesus on iankaikkinen elämä. Aleluya. Muchos cristianos están ciegos, Monet kristityt ovat sokeita. aún siervos de Dios que predican la palabra por internet, On Jumalan palvelijoita, jotka saarnaavat Jumalan sanaa netin kautta. hablan acerca del cristiano que no es salvo. He puhuvat kristitystä, joka ei ole pelastunut. Eso es un concepto no bíblico. Se ei ole raamatullinen käsite.
kristitty, joka ei ole pelastunut. Si tenemos a Jesús, Jos meillä on Jeesus, tenemos la niin salvación. meillä on pelastus. Y me gusta mucho el Evangelio de Juan, Pidän kovasti tästä Johanneksen evankeliumista, porque es un tipo de, vamos a decir, de electroshock sillä se on semmoinen sähköisku para los religiosos. uskonnollisille ihmisille. Porque si ustedes leen, yo les invito a que si quieren ayunen Kutsun teidät paastoamaan y oren ja rukoilemaan y lean todo el Evangelio de Juan ja lukemaan koko Johanneksen evankeliumin. y no se va a encontrar Ettekä tule siellä löytämään que Jesús está allí predicando obras. yhtäkään jaetta, jossa kerrottaisiin Jeesuksen saarnanneen hyvistä teoista. Se va a encontrar que en el Evangelio de Juan se está predicando a una persona, que es Jesús. Huomaatte, että Johanneksen evankeliumissa julistetaan vain yhtä ihmistä, henkilöä, ja se on Jeesus. Él es la resurrección, Hän on ylösnousemus. Él es la vida. Hän on elämä. El que cree en Él, aunque esté muerto, vivirá. Joka uskoo häneen, niin vaikka olisi kuollut, elää. Él es el todo y en todos. Hän on kaikki ja kaikissa. Él es la plenitud de Dios. Hän on Jumalan koko täyteys. Jesús es el alfa y la omega. Jeesus on Es el alfa ja principio, omega, alku ja loppu. el principio y el fin. Alku ja loppu. El que tiene al Hijo tiene también el camino al Padre. Se, jolla on poika, niin sillä on tie isän luo. De eso es de lo que trata Juan. Tätä asiaa käsittelee Johannes Yo evankeliumissa. hubo un tiempo que dije a Dios Oli aika, jolloin sanoin Jumalalle. y ayuné mucho leyendo el Evangelio de Juan. Paastosin paljon lukiessani tätä Johanneksen evankeliumia. Porque Jesús decía, si guardareis mis palabras, Sillä Jeesus sanoi, että jos te pidätte itsessänne minun sanani, seréis verdaderamente mis niin discípulos. teistä tulee todellisia opetuslapsiani. Y en todo el Evangelio de Juan, Ja koko Johanneksen evankeliumi, eso va en, como dicen los italianos, en crescendo. niin se menee, se musiikkitermeillä menee crescendo, että se nousee. Sí, como en una ópera. Se on niin kuin opera. Va creciendo más y más la expectativa. Odotus kasvaa ja kasvaa. Por eso Satanás Siksi satana no quiere ei halua, que los cristianos entiendan el Evangelio de Juan. että kristityt ymmärtäisivät Johanneksen evankeliumia. Cuando yo me convertí, ese era el Evangelio que no comprendía muy bien. Silloin kun minä tulin uskoon, niin tämä oli se evankeliumi, jota en oikein ymmärtänyt. Aunque se lo recomiendan a los nuevos convertidos. Vaikka sitä aina suositellaan vasta uskoon tulleille. Pero es muy difícil, Mutta on hyvin vaikeaa. especialmente si muchos vienen de hogares donde no han tenido un padre. On vaikea varsinkin sellaisille ihmisille, jotka tulevat kodeista, missä ei ole ollut isää. Donde no han tenido el amor del Padre, Missä ei olla saatu kokea isän rakkautta. donde han aprendido desde muy temprano Jossa on hyvin varhaisessa vaiheessa jo opittu a hacer cosas para que los amen. tekemään, suorittamaan asioita, jotta meitä rakastettaisiin. Los que han aprendido con su comportamiento a ganarse la aceptación de alguien. Jotka ovat käyttäytymisellä, hyvällä käytöksellä yrittäneet saada hyväksymistä toisilta. Es un electroshock porque Sellaisille ihmisille on sähköshokki. cuando uno estudia el Evangelio de Juan, Kun lukee Johanneksen evankeliumia, lo único que Jesús ainoa asia, mitä Jeesus, habla todo el tiempo, mistä hän puhuu koko ajan sinne. porque yo quería muy sinceramente, y yo decía, Señor, yo quiero Minä itse halusin hyvin vilpittömästi, sanon hänelle, että minä haluan hacer lo que dice la Biblia. tehdä sen, mitä Raamattu sanoo, mihin se kehottaa. Yo quiero que tú me muestres qué era lo que hablaba Jesús. Minä haluan, että sinä osoitat minulle sen, mitä Jeesus puhui, opetti. Y todo el Evangelio de Juan se resume en una palabra, Ja cree. koko Johanneksen evankeliumi kiteytyy tähän yhteen sanaan. Usko. Creer en el Hijo. Usko poikaan. Creer en el Hijo. Usko poikaan. El que ve al Hijo. Sillä se, joka näkee pojan, El que ve lo que el Hijo es. joka näkee sen, minkälainen tai kuka poika on. El Hijo vino a revelar al Padre. Poika siis tuli ilmoittamaan
paljastamaan, ilmaisemaan isän. La carta a Timoteo dice Timoteos que a kirjassa. Dios nadie lo ha visto jamás. Timoteus-kirjassa sanotaan, että ei Jumalaa ole kukaan koskaan nähnyt. Pero dice en ese capítulo tan lindo, dice que Dios fue visto por los ángeles. Siellä sanotaan, että enkelit näkivät Jumalan. Eso fue cuando Jesús vino en cuerpo. Se oli silloin, kun Jeesus tuli ruumiissa. Ni los ángeles jamás habían visto a Dios. Eivät edes enkelit koskaan olleet nähneet Jumalaa. Dice que Dios fue visto de los ángeles. Siinä sanotaan, että Jumala nähti enkeleissä. Dios fue justificado en el Espíritu. Jumala vanhurskautettiin hengessä. Sí, porque Jesús nunca pecó. Sillä ei Jeesus koskaan tehnyt syntiä. Y ese versículo está diciendo ahí en Timoteo que Dios se hizo carne, Jakeessa sanotaan, että Jumala tuli lihaksi. fue justificado en el Espíritu, Vanhurskautettiin hengessä. fue visto de los ángeles. Ja nähtiin, enkelit näkivät hänet. Jesús vino a darnos a conocer al Padre. Jeesus tuli näyttämään meille isän. En el capítulo 14 de Juan, Johanneksen evankeliumissa 14. cuando Jesús está anunciando su partida después de la Kun crucifixión, Jeesus ilmaisee lähtönsä ristiinnaulitsemisen jälkeen. allí Jesús dice que él iba al Padre. Jeesus sanoo Filippukselle, että hän menee isän luo. A donde yo voy ahora vosotros no podéis ir, Sinne, minne minä nyt menen, te ette voi tulla. mas me seguiréis después. Mutta te tulette sitten myöhemmin perässäni. Y entonces Felipe le dice, Filippus kysyy häneltä, muéstranos al Padre. näytä meille isää. Y con eso nos basta. Ja se riittää meille, olemme tyytyväisiä, kun näytät meille isän. Porque momentos antes Jesús le había dicho, ahora sabéis el camino. Sillä hetki aikaisemmin Jeesus oli sanonut heille, että te tunnette nyt tien. Aunque Él es el camino. Vaikka hän oli tie. Él es el camino al Padre. Hän on tie isän luo. De eso grandioso es que trata Juan 14. Tätä käsittelee Johannes 14. Él les está hablando, yo lo estaba parafraseando, pero se los voy a decir literalmente. Jesús le dijo a Tomás, Señor, no sabemos a dónde vas. Tomás, Tuomas sanoi hänelle, että Herra, emme tiedä mihin sinne menet. ¿Cómo pues podemos saber el camino? Miten me voimme tuntea tien sinne? Jesús le dijo, yo soy el camino, Jeesus vastasi hänelle, minä y la verdad y la vida, ja totuus ja elämä. y nadie viene al Padre Eikä kukaan tule isän luo, sino por mí. kun minun kautta. Si me conocierais, también a mi Padre Jos te conoceríais. tuntisitte minut, niin tuntisitte myös isäni. Y ahí fue cuando Felipe le hizo la gran pregunta. Ja silloin Filippus teki hänelle sen suuren kysymyksen. Y Felipe le dice, muéstranos al Padre, con eso nos basta. Että näytä meille isä, se riittää meille. ¿Y qué le responde? Ja mitä Jeesus vastaa hänelle? Tanto tiempo he estado con vosotros, Näin Felipe, kauan olen ollut kanssani, y no me conoces. etkä vielä tunne minua. ¿Cómo dices tú? Miten sinä kysyt tai sanot, Muéstranos al Padre. osoita, näytä meille isää. El Padre y yo, Isä uno somos. ja minä olemme yksi. El que me ha visto a mí, ha visto al Padre. Joka on nähnyt minut, on nähnyt isän. Porque Dios sabe Sillä Jumala tietää, que muchos tienen muchos no se pueden imaginar a Dios como Él es, että monet eivät voi kuvitella Jumalaa, eivät voi kuvitella sitä, millainen hän on. a causa de que han tenido un Padre Sen tähden, että heillä on ollut sellainen isä, que no refleja la gloria de Dios. joka ei heijasta Jumalan kirkkautta. Algunos ni han podido conocer su Padre. Monet eivät ole edes tunteneet isänsä. Y por eso Dios sabe que nosotros los humanos, las cosas que vemos y oímos y palpamos, Siksi Jumala tietää, että me ihmiset, niin ne asiat, joita me näemme ja voimme koskettaa, son las que más creemos ovat niitä, joihin eniten uskomme. y son las que pasan a ser conceptos. Ja ovat niitä, joista tulee meille käsitteitä. Y Jesús vino en forma humana, Ja Jeesus tuli inhimillisessä muodossa. es Dios mismo que tomó cuerpo. Jumala itse otti ruumiin.
para darnos a conocer el carácter del Padre. Osoittaakseen meille isän luonteen. Cuando la persona que no tiene al Señor, Ja sellainen henkilö, jolla ei ole Herraa, le empezamos a predicar mandamientos. ja alamme saarnata sellaiselle käskyjä, No debes tomar, no debes tomar, et saa, sun ei pidä tai et saa juoda, no debes fumar. et saa polttaa tupakkaa. No le estamos predicando a Bien. Jesús. Emme saarnaa tällaiselle ihmiselle Jeesusta. Ese no es el problema. Una persona puede que ni tome, Eihän se ole ongelma. Sillä voi olla, että ihminen ei käytä alkoholia eikä polta tupakkaa. ni fume, tenga altos principios en su vida, Ja hänellä voi olla korkea moraalinen taso elämässänsä. nunca ha robado, Eikä hän ole koskaan varastanut, pero igual está separado de Dios. mutta siitä huolimatta hän voi olla erossa Jumalasta. Cada persona lo que necesita para reconciliarse con Dios Jokainen ihminen, niin jotta hän voi päästä sovintoon Jumalan kanssa, es solamente a Jesús. niin se on vain Jeesuksen kautta. Y lo que tenemos que predicar a la gente que no tiene al Señor es Ya. a Jesús. Ja siksi meidän täytyy saarnata niille ihmisille, jotka eivät tunne Jeesusta, niin saarnata häntä, Que ellos puedan ver ese pan de vida. jotta he voisivat nähdä sen elämän leivän. Él dijo que el que come Hän sanoi, että se, joka syö mi cuerpo minun ruumiini y bebe mi ja sangre juo minun vereni, permanece en mí. pysyy minussa. Ahora esto es para la iglesia. Tämä on nyt seurakunnalle. Si permaneciereis en mí, Jos pysytte minussa, pedid todo lo que quisiereis pyytäkää mitä hyvänsä, kaikkea mitä haluatte, y os será hecho. niin tulette saamaan sen. ¿Qué piensa la iglesia generalmente? Que para permanecer en él hay que estar cumpliendo los 600 y tantos mandamientos del Antiguo Testamento. Mitä seurakunta yleensä ajattelee? Se ajattelee, että jotta voi uskoa, jotta voi säilyä uskossa, niin täytyy täyttää niin 616 vanhan testamentin käskyjä ja kehoitusta. Pero está ahí mismo en el libro de Juan que dice que el que come su carne Mutta tässä Johanneksen evankeliumissa sanotaan, y että el joka que syö bebe su sangre hänen lihansa ja juo hänen verensä, permanece en él. pysyy hänessä. Y después de manera gradual, por eso digo que es increciendo, de una forma gradual, Ja sitten asteittain, siksi sanon crescendo, eli nousten, da una kasvaen, clave para la oración. Da una clave antaa sellaisen avainsanan rukoukselle. para la oración. El que permanece en mí, si permanecéis en Pysyy mí, minussa, jos pysytte minussa. pedid todo lo que quisierais Pyytäkää mitä vain tahdotte y os será hecho. ja te tulette saamaan sen. Claro que no es el único principio de oración, hay más. Ei se ole ainoa rukouksen prinsiippi, on Pero muitakin. Da, por ejemplo, en Juan 14, a partir del versículo 12, si quieren no lo lean, yo se lo voy a leer, Johannes 14, pero dice, de cierto os digo, siinä sanotaan, että totisesti minä sanon. ese de cierto es un cuño, Tämä totisesti on kuin leima. el que en mí cree las obras que yo hago, él las hará, Se, joka uskoo minuun, niin niitä töitä, joita minä teen, niin las hará también, hänkin tekee niitä. y aún mayores Ja jopa hará, vielä suurempia tekoja. porque yo voy al Padre, Sillä minä menen isän luo. y todo lo que pidiereis al Padre en mi Ja nombre, kaikki, mikä pyydätte isältä nimessäni, yo lo haré. niin tulen antamaan. Si algo pidiereis en mi nombre, yo lo haré. Jos pyydätte jotain minun nimessäni, niin saatte sen. Minä annan Dios sen. no nos oye porque seamos buenos, Ei Jumala kuuntele meitä sen tähden, että me olisimme hyviä. ni porque seamos más santos que nadie. Tai että olisimme pyhempiä kuin jotkut toiset. La buena noticia, no hay grados de santidad. Hyvä uutinen on se, että ei ole pyhyyden asteita. He oído a veces hablar en esa manera y no es bíblico. Joskus olen kuullut puhuttavan näin, mutta se ei ole raamatullista. Porque en el cuerpo de Dios, Sillä Jumalan ruumiissa, en el cuerpo de Cristo, Messian ruumiissa, si estás en el cuerpo y perteneces al jos cuerpo, olet ruumiissa ja kuulut siihen, ya eres santo. niin olet jo pyhä. La iglesia de los Corintios, Ja Korintin seurakunta, la iglesia de los Corintios era una iglesia
que tenía problemas en casi todas las áreas. Se oli sellainen seurakunta, jolla oli ongelmia aivan joka alueella. Y Pablo les amonesta fuertemente. Ja Paavali tietenkin sitten kehottaa voimallisesti sitä Sin seurakuntaa. embargo, en el capítulo 6, Mutta siellä kappaleessa 6 a partir del versículo 11, les dice, hän sanoo, hablando de quienes no entrarán en el reino de Dios. Son aquellos que viven deleitándose en el... niistä, jotka eivät peri pecado. Jumalan valtakuntaa, niin hän puhuu sellaista, jotka elävät En el pecado. Tahallaan. nautia synnistä. Y está claro que esos no son los cristianos, Ja sehän on selvä, että ei kristityt näin elä. porque ningún cristiano se deleita en el pecado. Sillä eihän kristitty voi iloita synnistä ja Hay que synnistä. aprender a discernir, a entender bien las escrituras, Meidän täytyy oppia erottamaan ja ymmärtämään oikein kirjoituksia, para no caer de la gracia. jotta emme ikään kuin jää armon ulkopuolelle. En ese versículo en esos versículos donde Pablo le dice que ni los borrachos, ni los ladrones, Sí. ni los adúlteros, ni los afeminados, Se jae, jossa Paavali sanoi, että eivät juomarit eikä syömärit, eivätkä audionharjoittajat ja niin edelleen peti taivasta valtakuntaa. y la lista es larga porque Se sigue en lista es Apocalipsis. La lista es larga, sigue en Apocalipsis, ni los mentirosos, ni los cobardes Valheelliset, eivätkä pelkurit, eivätkä miehimykset entrarán en el reino de los cielos. peti taivasta valtakuntaa. Esos son los que no tienen al Señor y Nämä se ovat niitä, deleitan. joilla ei ole Herraa ja jotka nauttivat synninteosta. Un hijo de Dios puede estar temporalmente en un pecado, Jumalan lapsi voi olla hetkittäin tai voi elää hetken synnissä por algún motivo. jostain syystä. Eso no significa que no sea salvo. Mutta ei se tarkoita sitä, että hän olisi pelastunut. Porque Pablo dice que ninguno de ellos entrará en el reino de los cielos. Dice, y esto erais. Paavali sanoi, että ei näistä mainituista henkilöistä kukaan peri taivasta valtakuntaa ja tällaisia jotkut teistä olitte. Algunos de vosotros, Jotkut teistä olitte. mas ya Mutta nyt habéis sido lavados, teidät on pesty. ya habéis sido Nyt justificados teidät on vanhurskautettu. por la sangre de nuestro Dios, por la sangre de nuestro Señor. Jumalamme Herramme verellä Ya habéis sido santificados, me faltó. ja teidät on pyhitetty. Dice, por la sangre de nuestro Señor Pyhitetty Herramme veren kautta y por el Espíritu de nuestro Dios. ja Pyhän Hengen kautta. ¿Qué es lo que nos santifica y nos limpia? ¿Las obras Mikä pyhittää meidät ja pesee meidät puhtaaksi? Teotko? o la fe, la sangre? Hänen verensä. Es la sangre la que nos Se limpia. on hänen verensä, joka meidät puhdistaa. La sangre no limpió solo tus pecados pasados, Ei se puhdistanut vain menneitä limpia syntejä, los presentes y los futuros. vaan myös nykyiset, olevat ja myös tulevat. Y por eso, cuando dice la Escritura que no juzguemos al criado ajeno, Al criado ajeno. Raamattu sanoo, että älkää ne tuomitko vierasta palvelijaa, porque Dios tiene poder sillä Jumalalla on voima para que caiga sallia, että he kaatuvat y para volverlo a levantar. ja myös nostaa heidät uudelleen. Con eso se nos está amonestando a que como iglesia Tässä meitä kehotetaan, että me seurakuntana no nos concentremos en poner una lupa emme keskittyisi panemaan sellaista suurennuslasia, a encontrar los errores ajenos, jotta löytäisimme vieraiden, siis toisten virheet ja erehdykset, sino que nosotros nos concentremos en una persona que es Jesús. vaan että me keskittyisimme henkilöön, joka on Amen. Jeesus. Puede ser que alguno me diga, bueno, sí, pero Jesús dijo Voi olla, että joku sanoo, että niin kyllä joo, mutta Jeesus sanoi, que si tu ojo te es ocasión de caer, että jos sinun silmäsi viettelee sinua, mejor lo arranques de on ti, parempi riuhtaa se irti, para que no te pierdas en el infierno jotta et joutuisi helvettiin y otras cosas más, ja muitakin asioita. como Jeesus que sanoi. si llamas raca a tu hermano, raca en el original, en el hebreo, viene siendo como tonto, hay otra palabra Tai más, jos nimität peliäsi hulluksi, necio, tonto, necio. päiväiseksi, Si llamas raca a tu hermano, niin jos kutsut tällä nimellä
Se on hebreaksi raka, eli turhanpäiväinen. Te haces reo, o sea, prisionero Sinusta tulee vanki. de juicio eterno. Niin sinä joudut itse iankaikkisen tuomion alle. Y dice, no que si adulteras, si miras a una mujer solamente para codiciarla, Ja siellä myös sanotaan, että jos teet huorin tai jos vain katsot naista himoiten väärällä tavalla, pues también niin myös silloin eres condenado al infierno. sinut tuomitaan helvettiin. Entonces hay una aparente contradicción. Eli tässä on nyt tämmöinen näennäinen ristiriita. Jesús dijo que es por creer en Él. Jeesus sanoi, että sen tähden, että uskomme häneen. Él dijo que Él es la puerta. Hän on ovi, Él dijo que Él es el camino. hän on tie, Él es la salvación. hän on pelastus. En la Biblia no hay ninguna contradicción. Ei Raamatussa voi olla ristiriitoja. Cuando algo parece una contradicción, Silloin kun joku asia näyttää ristiriitalta, debemos buscar meidän täytyy etsiä la respuesta dentro de la misma Biblia. vastaus sieltä itsestään Raamatusta. Porque hay un principio hermenéutico para entender la Biblia, On sellainen hermeneuttinen prinsiippi, que es que la Biblia es su propio intérprete. eli että Raamattu on Periaate. oma tulkinsa. Periate. La Biblia es su propio intérprete. Raamattu itse tulkitsee Y itse. no puede haber contradicciones, Eikä siellä voi olla ristiriitoja. sino que hay una unidad de pensamiento desde Génesis hasta Apocalipsis. Vaan meidän täytyy mennä ihan sieltä Genesiksestä, ensimmäisestä Mooseksen kirjasta sinne ilmestyskirjaan. Hace un tiempo yo pregunté a eso al Señor, ¿por qué los otros evangelios Kysyin tätä kerran herralta, että miksi ne toisissa evankeliumeissa presentaban cosas que aparentemente era como que la salvación es por obras? esitetään asiat sillä tavalla ikään kuin pelastus olisi teoista. Y no así Juan, Mutta Johanneksen evankeliumi ei tuo tällaista asiaa esiin. hasta que comprendí. Kunnes ymmärsin, Siempre hay que leer el contexto, että aina täytyy lukea se konteksti. porque un versículo fuera de contexto es un pretexto Sillä sellainen Raamatun jae, joka otetaan irti sieltä kontekstista, niin se on paitsi pretexto, että se on pelkkä veruke. y por eso hay tantas falsas religiones y tantas sectas. Siksi on niin paljon kaikkea väärää uskontoa ja lahkoja ja loppuja. Jesús les estaba diciendo a los religiosos de su época, Jeesus sanoi aikansa uskonnollisille ihmisille, ustedes no me ven a mí, te ette näe minua, ustedes están viendo otras cosas, vaan te näette muita asioita. otros medios para ser salvos. Te näette muita välineitä, joiden kautta pelastua. Ustedes son muy celosos de la ley, Te olette hyvin mustasukkaisia laista. la ley que no pueden cumplir, hipócritas. Laki, jota te ette kykene täyttämään. Ustedes son celosos de esa ley que ni ustedes mismos pueden Te cumplir. vahditte sitä lakia, jota te itsekään Y kykene la täyttämään. salvación está frente a Ja ustedes. pelastus on teidän edessään, silmin edessä. Y no la pueden ver. Ettekä näe sitä. Eso fue lo que le quiso decir a Nicodemo. Tämän asian Jeesus halusi sanoa Nikodemukselle. ¿Eres tú maestro de Israel? Oletko sinä se Israelin opettaja? ¿Y no sabes cómo se hace esto? ¿De poder nacer de nuevo? Niin, etkä tiedä tätä uudesti syntymistä, Jeesus sanoi Nikodemukselle. Porque Nicodemo lo vio como un maestro. Nicodemo lo vio a él solo como un maestro. Nikodemus näki Jeesuksen vain sellaisena mestarin opettajana. Hay otro personaje que tampoco pudo ver a Jesús. Oli muitakin henkilöitä, jotka eivät voineet nähdä Jeesusta. Fue el joven rico. Rikas nuorukainen. El joven rico. Los teólogos de la liberación han creado Vapautuksen teologit ovat luoneet toda una teología aivan uudenlaisen teologian acerca del pobre, köyhästä, que Jesús vino a morir por los pobres y a salvar a los tuli pobres, kuolemaan köyhien puolesta ja pelastamaan köyhiä. y que ser rico es malo. Ja että olla rikas on paha Pero asia. esa no era la esencia, porque Mutta ei tämä ollut Jeesuksen opetuksen ydintä. esa no era la esencia del pecado del rico. Eikä tämä ollut myöskään se rikkaan nuorukaisen synti. Abraham era muy rico Abrahamkin oli rikas. y es el padre de fe, de nuestra fe. Uskomme isä. Amén.
muchos en la Biblia eran muy ricos, Monet henkilöt Raamatussa olivat rikkaita, pero ellos no tenían puesto su corazón en las riquezas. mutta he eivät olleet panneet sydäntä näihin rikkauksiin. Ellos tenían puesto su corazón en Dios. He olivat panneet sydämensä Jumalaan. Porque cuando Dios le pidió a Abraham su hijo, Sillä kun Jumala pyysi Abrahamilta hänen poikaansa, y su hijo le decía, papá, ¿dónde está el cordero del holocausto? ja Isak kysyi isältään, että missä on se polttouhri. ¿Cuál fue la respuesta maravillosa de Abraham? Mikä oli se Abrahamin ihmeellinen vastaus? Dios se proveerá cordero, hijo. Itse hankkii sen uhrin. Quiere decir que Abraham era un hombre de fe en Dios. Eli Abraham oli uskon mies, hän uskoi Jumalaan. Pero este joven rico que no pudo ver a Jesús, Mutta tämä rikas nuorukainen, joka ei voinut nähdä Jeesusta, le dijo, maestro bueno, ¿qué tengo que hacer para ser salvo? hän kysyi, että hyvä opettaja, mitä minun täytyy tehdä, jotta pelastuisin? Y de una manera intencionada, Ja semmoisella tarkoituksellisella tavalla Jesús empezó a citar la segunda parte de Éxodo 20. Lo pueden leer todos en Jeesus casa. alkoi luetella toisen Mooseksen kirjan jakeita. Jesús no comenzó a decir los primeros versículos de Éxodo 20. Ei hän aloittanut puhumalla ensimmäisen Mooseksen kirjan 20-luvun jakeista. Que eran versículos, Éxodo 20, Jesús sabía que este joven rico lo debía conocer muy bien. Sillä Jeesus oletti, että tämä rikas nuorukainen kyllä tunsi tämän ensimmäisen Mooseksen kirjan jakeet 20 siitä. Y Éxodo 20 comienza diciendo, amarás al Señor tu Dios. Siinä sanotaan, että sinun tulee rakastaa Jumalaa. Yo soy Jehová fuerte y celoso. Él dice, amarás al Señor tu Dios con todas tus Minä olen Jahve, fuerzas, sinun Jumalasi, rakastaa minua kaikesta sydämestäsi, con voimastasi, toda tu mente, con todo tu corazón. koko sydämestäsi. Y después sigue, hay versículos, pero que están en conexión con ese primero. Ja sitten sitä seuraa jakeita, jotka liittyvät näihin ensimmäisiin. Es esa primera parte de Éxodo 20, Se ensimmäinen osa siitä ensimmäisestä Mooseksen kirjasta 20 es que nuestro afecto debemos dárselo por encima de todo a Dios. osoittaa sen, että meidän kiintymyksemme kuuluu ensisijaisesti Jumalalle. Sin embargo, Jesús le habla de la segunda parte Mutta Jumala puhuu kuitenkin sitä toisesta osasta, tai Jeesus puhuu toisesta osasta. y comienza con una pregunta, ¿por qué me llamo bueno? Ja sitten hän kysyy tältä nuorelta mieheltä, että miksi sanot minua hyväksi? Bueno, hay solo uno, Dios. Hyvä on vain yksi, se on Jumala. Y después le dice los mandamientos, ¿sabes? Ja sitten Jeesus sanoo, että sinähän tunnet käskyt. Honra a tu padre y a tu Kunnioita madre, isäsi ja äitisi. etcétera, Ja etcétera. edelleen. Pero él a propósito obvió la primera parte de los mandamientos. Él a propósito, Jesús a propósito no mencionó la primera parte de los mandamientos. Jeesus aina tarkoituksellisesti jätti mainitsematta ne ensimmäisen Mooseksen kirjan jakeet. Porque su problema era que este joven Sillä tämän nuoren ongelma oli, no veía a Jesús, että hän ei nähnyt Jeesusta. lo veía solo como un maestro bueno. Hän näki Jeesuksen vain hyvänä opettajana. Yo he oído a predicadores diciendo que a nadie debemos decir bueno en esta tierra, Olen kuullut joidenkin opettajien, saarnaajien opettavan, että emme saa sanoa ketään hyväksi tässä maailmassa, porque ni siquiera Jesús admitió ser bueno, koska ei edes Jeesus myöntänyt olevansa hyvä, sino solo Dios. vaan että vain Jumala on hyvä. Es una mala interpretación bíblica. Se on vähän huono tulkinta Raamatusta. Jesús simplemente con esa pregunta, porque Jesús no atiborraba a la gente de información, hacía preguntas. Jeesus usein vastasi kysymyksiin. Y con esa pregunta, ¿por qué me llama maestro Ja bueno? näillä kysymyksillä, että miksi sanot minua hyväksi opettajaksi? Bueno, solo hay uno, Dios. Vain yksi on hyvä, se on Jumala. Estaba esperando que este joven dijera, sí, tú eres Dios, Dios mío. Hän odotti, Jeesus odotti, että tämä nuori mies olisi sanonut, että niin, sinä olet Jumala. Minä Tal Jumalani. como hizo Tomás. Niin kuin Tuomas sanoi. Tomás sí pudo ver a Jesús. Tuomas kyllä näki Jeesuksen tai Jumalan Jeesuksen. Y después de la resurrección le dijo, Señor mío y Dios mío. Y hay personas que no han podido ver a Jesús, pero hay otras, como por ejemplo Juan, Mutta Johannes esimerkiksi,
que vio a Jesús. näki Jeesuksen. Y la diferencia abismal entre el Evangelio de Juan y los otros evangelios Joten Johanneksen evankeliumin ja muiden evankeliumien välinen kuilu on suuri. es que Juan supo captar muy bien. Juan supo Johannes captar. ymmärsi oikein Él supo captar muy bien quién era Jesús sen, kuka Jeesus oli. y que era solo a través de Jesús la Ja salvación. että vain Jeesuksen kautta tuli pelastus. Y una prueba de eso Ja osoitus tästä es que Juan on se, että Johannes constantemente se hace llamar a sí mismo en el Evangelio de Juan el discípulo amado. kutsuttaa itseänsä siinä evankeliumissaan rakastetuksi opetuslapseksi. Dice Juan 13:23, y uno de sus discípulos, al cual Jesús amaba, estaba recostado al lado de Jesús. Eso fue en la mesa. Ja siellä sanotaan, että eräs hänen opetuslapsistaan, se jota Jeesus rakasti, vetäisi aterioitaessa Jeesuksen syliä vasten. Obviamente era Juan, Se oli aivan ilmeisesti huono. pero aquí dice al cual Jesús amaba. Ja tässä sanotaankin nyt, että Jeesus rakasti. Después Juan 19:26. Sitten Johannes 19:26. Cuando vio Jesús a su madre y al discípulo a quien él amaba, Ja Jeesus näki äitinsä ja sen opetuslapsen, jota hän rakasti. dijo a su madre, mujer, he aquí tu hijo. Hän sanoi äidillensä, vaimo, katso poikasi. Después dijo al discípulo, he aquí tu madre. Sitten hän sanoi opetuslapselle, katso Eso poikasi. fue en la cruz. Tämä oli siinä ristama. Pero ahí nuevamente Juan se hace llamar a sí mismo el discípulo amado. Siinä uudestaan Johannes mainitsee itsensä rakastettuna opetuslapsena. En Juan 22, Johannes 22. cuando después de la resurrección María Magdalena vino corriendo del sepulcro, Ylösnousemuksen jälkeen Maria Magdalena meni haudalle. dice, y fue a Simón Pedro y al otro discípulo, Niin hän riensi pois ja tuli Pietarin luo ja sen toisen opetuslapsen luo, aquel al que amaba a Jesús. joka oli Jeesukselle rakas. Y en Juan 21:20, volviéndose Pedro vio que le seguía el discípulo a quien amaba a Jesús. Ja sitten vielä siellä luvussa 20 sanotaan, että niin Pietari kääntyi ja näki sen opetuslapsen seuraavan, jota Jeesus rakasti. El mismo que en la cena se había recostado al lado de él. Entonces, podríamos preguntar, si Dios no hace excepción de personas y Jesús era Dios, Että jos Jumala ei tee erotusta ihmisten välillä, ja Jeesus on Jumala, ¿es que tenía favoritismo con Juan? oliko hänellä suosikki? O es que Juan era tan orgulloso que creía que Jesús lo amaba a él nada más? Vai oliko Johannes niin ylpeä, että hän oli Jeesuksen rakastavan vain itseään? No, Ei, la Biblia no tiene contradicción. vaan tuossa ei ole ristiriitoja. Es que Juan se percató del amor de Jesús, Vaan asia on niin, että Johannes kiinnitti huomiota siihen Jeesuksen rakkauteen. lo vio, Hän näki sen, hän huomasi lo sen, entendió hän ymmärsi sen y se lo apropió. ja otti sen itselleen, otti sen omakseen. Es como si tú te llamas Pedro Ikään kuin jos sinun nimesi olisi Pietari. y dice, y mandas una carta al hermano Ernesto Kirjeeni vaikka Ernesto veljelle. y después dice, Ja sanot firma el discípulo Pedro, el discípulo panet amado. siihen nimikirjoituksesi Pedro, el discípulo amado. rakastettu Si tú te opetuslapsi. llamas Pedro y te sientes amado por el Jos sinun Señor, nimesi on Pietari ja tunnet itsesi rakastetuksi, niin kirjoitat siihen alle, että Pietari puedes rakastettu decir opetuslapsi. así. Lo mismo Maritza, Samalla Maritsa lo mismo Kirsti, tai joku muu. lo mismo cualquier hermano, Fernando puede decir Tai joku muu voi sanoa. Sanna, Juan Sanna, Antonio,
Todos pueden decir lo mismo. Kaikki voimme sanoa saman. Pero si tú no ves Mutta jos sinä et näe a Jesús Jeesusta, y no ves su amor por ti, etkä näe hänen rakkauttaan sinua kohtaan, ni se te ocurrirá pensar de ti mismo niin et sinä todellakaan ajattele itsestäsi, o de ti misma. Aquí llegó el discípulo amado. että tässä nyt on tämä rakastettu. Ese fue un hombre que vio a Jesús Tässä on kysymyksessä mies, joka näki Jeesuksen y lo vio tal y como él era, ja näki hänet sellaisen kuin hän oli, como ese Dios amoroso. rakastavana Jumalana. Y también hay otro hombre que vio a Jesús, On toinenkin mies, joka näki Jeesuksen, que es mi preferido en el Nuevo Testamento. joka on minun lempilapseni Uudessa testamentissa. Ese fue Pablo. Se oli Paavali. He oído algunos predicadores Olen joskus kuullut jonkun saarnaajan sanovan, que no han podido ver lo mismo que vio Pablo. että he eivät ole voineet nähdä sitä samaa, mikä Paavali näki. Y dicen a veces, ojalá pudiéramos algún día decir como Pablo. Ja he sanovat joskus, että voisimmepa mekin joskus nähdä sen, mitä Paavali näki. Con Cristo estoy justamente crucificado. Messiaan kanssa minut on ristiinnaulittu. Creemos que Pablo dijo eso porque Pablo era un hombre muy espiritual. Me uskomme, että Paavali sanoi tämän, koska hän oli hyvin hengellinen mies. Pero no, Pablo dijo eso porque Pablo era un hombre que entendió Ei Paavali siksi niitä sanonut, vaan siksi, että hän oli mies, joka ymmärsi la obra de la cruz. ristin työn. Él entendió que Dios nos puso en Cristo. Hän ymmärsi, että Jumala pani meidät Messiaaseen. No solo Cristo murió por Ei nosotros, Jeesus vain kuollut puolestamme, sino que Dios nos incluyó en la muerte de Cristo. vaan Jumala laittoi meidät sinne hänen kuolemansa. Y allí en la cruz, cada uno de nosotros murió con Cristo. Ja siellä ristillä jokainen meistä kuoli Jeesuksen kanssa, ¿Para qué? Para resucitar con Cristo. jotta nousisin ylös hänen kanssaan. De eso es de lo que habla el bautismo nuestro. Ja tästähän meidän kasteemme puhuu. Si alguno no entiende eso, ni debiera Jos bautizarse. joku ei ymmärrä tätä, niin ei hänen pitäisi mennä kastamaan. Porque cuando soy sumergida en el agua, Koska silloin kun minä menen sinne veden alle, estoy anunciando a las potestades julistan hengellisille voimille ja valloille, que morí con Cristo en la cruz, että kuolin Jeesuksen kanssa ristillä. que estoy siendo sepultada. Minut haudattiin hänen El kanssaan. viejo hombre está siendo sepultado. Vanha ihminen haudattiin sinne veteen. Y después cuando emerjo de las Ja aguas, sitten kun nousin sieltä estoy vedestä, también anunciando a las potestades myös siinä ilmoitan hengellisille valloille, que resucité con Cristo. että olen noussut ylös Jeesuksen kanssa. Eso es muy profundo y muy difícil de comentar en muy poco tiempo. Tämä on sydämistä asiaa, jota on vaikea puhua yhdessä ajassa. Sobre todo cuando no se habla mucho de eso Varsinkaan kun tästä asiasta ei paljon puhuta. y cuando con mucha facilidad creemos lo que dice, lo que nos susurra todo el tiempo Satanás. Ja kun me kovin helposti kuuntelemme sitä, mitä sieluvihollinen koko ajan kuiskii korvaan. Oímos cantos que dicen que tenemos que morir. Me kuulemme sellaisia lauluja, joissa sanotaan, että meidän täytyy kuolla. Como Juan el Bautista, Niin kuin Johannes Kastaja. es necesario que yo mengue para que él crezca. Minun pitää pienentyä, että hän voi kasvaa minussa. Y intentamos morir. Ja me yritämme kovasti kuolla. Error, Se on virhe. buena noticia. Ja hyvä uutinen on se, Si leemos Romanos capítulo 6, jos me luemme sieltä roomalaiskirjeestä kappaleesta 6, veremos que morimos juntamente con Cristo. että me kuolimme jo yhdessä Jeesuksen kanssa. Vemos que el viejo hombre fue sepultado juntamente con Näemme, Cristo että vanha ihminen, vanha Aatami kuoli yhdessä Jeesuksen para dar kanssa. muerte al cuerpo del pecado, Ja jotta se voisi kuolettaa sen synnin ruumiin. por lo cual el pecado no se enseñoreará de Ja nosotros. synti ei enää hallitse meitä. Yo sé que es un poco tal vez densa la prédica para muchos, Ehkä tämä nyt on vähän tiukka saarna. Tai pero tiivis saarna. Pero en la medida en que te propongas buscar estas cosas en las escrituras Mutta jos etsit näitä asioita kirjoituksista y decidas creerlas, ja päätät uskoa niihin,
es que tu vida en victoria niin elämäsi voitossa va a empezar a fructificar. alkaa tuottaa hedelmää. Tai voittoisa elämä alkaa tuottaa hedelmää. De lo contrario caemos en la religión, Muuten meistä tulee uskonnollisia. en la religiosidad Me lankeamme y uskonnollisuuteen. condenamos a los demás con normas y reglas, Sitten tuomitsemme toisia normeilla con ja comportamientos. ja käytöstavoilla. Juzgamos con facilidad la apariencia externa. Tuomitsemme helposti ulkonaisten asioiden perusteella. Vivimos buscando la paja en el ojo ajeno. Ja etsimme sitä toisen silmästä malkaa. Si una persona está presa en una atadura, Jos joku ihminen on sidottu johonkin siteeseen, no necesita más condenación. ei hän tarvitse enää enempää tuomiota. Hay muchos hijos de On Dios paljon Jumalan lapsia, que están sufriendo a causa de su propio pecado, jotka kärsivät oman syntinsä tähden. pero a la vez ven que no se pueden despojar de Mutta he él. samalla huomaavat, että he pääse irti siitä. Como recuerdo un joven en mi iglesia, Muistan erään nuorukaisen seurakunnassa. la primera vez que me confesó que se iba a suicidar Ensimmäisen kerran, kun hän tunnusti minulle, että hän aikoi tehdä itsemurhaa, porque estaba atado a la práctica homosexual. koska hän oli sidottu homoseksuaalisuuteen. Y trató de buscar ayuda de un pastor. Hän yritti saada apua eräältä painajalta. Y el pastor se escandalizó y le dijo: Pastori järkyttyi niin kovasti, että sanoi hänelle, arrepiéntete que los homosexuales no entran en el reino de los cielos. parannusta, sillä homot eivät peri taivasta valtakuntaa. Pero él no podía parar aquello. Mutta tämä nuori mies ei kuitenkaan tällä tavalla päässyt eroon tästä tavasta tai taipumuksesta. Lo que la iglesia debiera estar capacitada para hacer es Seurakunnan pitäisi olla kykenevä ayudar a las personas a ver a Jesús auttamaan ihmisiä näkemään para, Jeesuksen, para que se puedan liberar de sus ataduras. jotta ihmiset pääsisivät vapaiksi. Y créanme que no tienen que esperar años para liberarse. Ei siihen tarvita vuosia. Yo en el trabajo que he hecho en Cuba, Se työ, jota on tehnyt siellä Kuubassa, dentro de la iglesia, seurakunnan sisällä, he tratado personas con muchísimos tipos de atadura. olen ollut sielunhoitajana monille ihmisille, joilla on erilaisia siteitä. En el griego, esas ataduras son cadenas invisibles que te atan. Ne ovat sellaisia näkymättömiä siteitä, jotka pitävät sinua otteessa. Tú no quieres, pero vez tras vez tienes repetitivamente tienes el mismo comportamiento defectuoso. Jatkuvasti vaan teet niitä samoja asioita, vaikka tiedät, että ne ovat väärin. Y lo único que hay es en un tiempo muy especial con esa persona. Sitten siihen tarvitaan semmoista erityistä aikaa tätä ihmistä varten Y de mucha dependencia del Señor, ja suurta riippuvuutta Herrasta. facilitarle la verdad que le hace desprenderse de la mentira que ha creído. Täytyy tuoda ilmi tällaiselle henkilölle totuus, jotta hän pääsisi vapaaksi siitä valheesta. Cada pecado está arraigado en la necesidad de suplir. Synti on yleensä juurtunut johtuen jostain tarpeesta. Voy a repetir, cada pecado tiene su origen Synti saa yleensä alkunsa en el intento de suplir una necesidad legítima que tenemos. Yrityksestä Ok, mira, Kirsi, hagamos una cosa. Te puedes sentar allí hasta antes del final, si quieres te puedes sentar. No tiene que ser tan formal. Lo importante ahora es que la traducción se llegue. Puedes sentarte, siéntate ahí con el hermano Ernesto, siéntate tranquilo. Miren, esta es la parte más difícil. Les voy a explicar por qué. Porque generalmente en las iglesias están llenas de personas que están sufriendo. Seurakunnat ovat täynnä ihmisiä, jotka kärsivät. No importa, te sonríen, pero es una máscara. Sinulle, mutta se on vain naamio. Están llenos de herida, Ne ovat täynnä haavoja, de ataduras siteitä. y viviendo sin esperanza Ja he elävät kuitenkin toivossa. y esperando que algún día venga un super ungido que les toque. Sellaisessa toivossa, että jonain päivänä tulisi semmoinen ylivoitettu henkilö ja vapauttaisi heidät. Pero el Señor prometió, y
que cuando Él viniera, että kun hän tulee, conoceríamos la verdad tulisimme tuntemaan totuuden. y la verdad nos haría Ja libres. totuus tekisi meidät vapaiksi. Les voy a poner un ejemplo. Vamos a suponer que ahora Esimerkiksi alguien esté sumergido en el rock profundo. jos joku nyt esimerkiksi on uppoutunut sinne heavy rock, Sí, con todo lo que eso implica. kaikkeen siihen, mitä se pitää sisällään. Y los padres cristianos Ja kristityt vanhemmat tratan de cambiar el comportamiento del hijo. yrittävät saada sen lapsensa käyttäytymisen muuttumaan. No es el comportamiento lo que hay que cambiar, Ei se ole se käyttäytyminen, mikä pitää muuttaa, sino descubrir cuál es la mentira vaan pitää löytää, että mikä se valhe on, que le lleva joka vie tämän lapsen a querer estar sumergido allí. siihen, että hän haluaa olla uppoutuneena siihen musiikkiin. Posiblemente una necesidad de ser aceptado y valorado. Ehkä se on tarve tulla hyväksytyksi ja arvostetuksi. Y si el grupo, para el grupo es muy importante el rock, Ja jos se ryhmä, se rock-ryhmä yo no quiero estar fuera del grupo on hyvin tärkeä, en halua olla sen ulkopuolella, porque no me quiero sentir rechazado. koska en halua tuntea itseäni toivotuksi. Y así pasa con todo lo demás. Así pasa con todo lo demás. Ja tämä tapa, näin käy. Si por ejemplo si una persona por ejemplo bebe Jos joku esimerkiksi juo siendo cristiana käyttää alkoholia, vaikka on kristitty, o fuma, tai polttaa, no importa que le digamos que eso va a dañar su cuerpo. ei auta sitä sanoa, että tämä vahingoittaa hänen terveyttä. Es muy probable que no se pueda desligar de esa práctica en su propia fuerza. Ei hän omassa voimassaan pääse tästä tavasta. Y lo que se le debe dar es la verdad contraria a la mentira que ha Vaan creído. hänelle täytyy antaa totuus vastikkeeksi sitä valheesta, johon hän on uskonut. Yo le voy a hacer una exhortación. Si después, al final o en algún otro momento hay alguien que se quiere acercar a mí y preguntarme, Haluaisin kehottaa, että jos joku haluaisi tämän tilanteen jälkeen tai jossain toisessa tilanteessa kysyä minulta jotain, cualquier duda que le haya surgido jos durante la hänelle on prédica, noussut mieleen jotain o que quiera tyydyttävää saber más sobre el sanomaa, tema, tai haluaa tietää enemmän tästä aiheesta, lo pueden hacer con mucha libertad. niin että hän voisi lähestyä minua vapaasti. Yo siempre tengo mucha dificultad al presentarme, por lo menos acá en Escandinavia, Minulla on yleensä ollut hyvin vaikea esitellä itseäni, varsinkin täällä Skandinaviassa, y hablar acerca del trabajo que yo hago ja puhua siitä työstä, jota teen o que tai he mitä olen hecho, tehnyt. a causa de que acá hay otros conceptos. Sen tähden, että täällä on erilaiset käsitykset. Por ejemplo, se habla de cuidador del alma. Esimerkiksi puhutaan sielunhoidosta tai hoitajasta. Y yo estoy muy en contra de ese término, Tämä sanonta ei miellytä minua, ei pidä siitä. porque los que conocen el catolicismo Koska ne, jotka tuntevat katolista uskontoa, saben que al sacerdote le llaman cura. tiedätte, että pappia nimittäin siellä parantajaksi, kuraksi. ¿Y por qué le llaman cura? Miksi häntä kutsutaan näin? Porque es un cuidador del alma. Koska hän on sielunhoitaja. Y como cuidador del alma, él tiene la cura. Joten sielunhoitajana hänellä on kyky parantaa, tai hänellä on se parannus Para todas las personas. kaikki ihmiset. Y eso es falso. Ja tämä on väärin. El obispo y guardador de nuestras almas es el Señor Jesús. Aleluya. Sielujemme paimen ja Y Él es la hoitaja on cura, Jeesus. Él es la medicina. Hän on lääke Y Él es el médico. ja hän on lääkäri. Y todos en el cuerpo tenemos la misma posición. Ja kaikilla meillä tässä ruumiissa on sama asema. Yo solamente para no abusar de los que están cansados y agotados, Minä nyt, jotta nyt rasittaisin niitä, jotka ovat jo väsyneitä, quiero mencionar algo, solamente lo voy a mencionar. vain mainitsen lyhyesti. Porque la vez anterior cuando yo prediqué aquí quedé en deuda con algunos. Sillä silloin edellisellä kerralla, kun julistin täällä, niin jäin velkaan joillekin.
a causa que dije que acostumbraba a trabajar con personas examinando 7 áreas. Kun kerroin, että on yleensä teen työtä ihmisten kanssa ja tutkailen 7 eri aluetta minun elämässä. Y después muchos me dijeron, monet no dijiste cuáles son las 7 áreas. Että mitä että valittivat, että en kertonut, mitä ne 7 aluetta ovat. Cuando una persona viene al Señor, silloin kun henkilö tulee Jeesuksen luo, aunque ya es una nueva criatura en Cristo, se tulee uusi luomus Jeesuksessa. si hay algo que todavía le controla en su vida, Jos on vielä asioita, jotka kontrolloivat häntä, la liberación está para ella disponible. Vapautuminen tai vapauttaminen on häntä varten. Y no hay que esperar años. Eikä tarvitse odottaa vuosia. Y las áreas que suelo examinar, ja alueet, joita yleensä hace lo que hace y no se puede desprender, como cortarse a sí misma, purgarse. Ihminen tekee asioita, joista hän ei voi vapautua. Esimerkiksi hän haavoittaa itseään. Purgarse para por ejemplo, vomitan para purificarse. Tai oksentaa puhdistuakseen. O por ejemplo, diferentes tipos, ahí entra el cigarro, la bebida, ataduras sexuales. Sitten on seksuaalisia siteitä. En principio son estos. Eli nämä ovat niitä alueita. Y que tiene mucha relación con el discipulado. Ja niillä on myös tekemistä tämän opetuslapsettamisen kanssa. Porque no es solamente tomar un curso. No, el discipulado no es solo tomar un curso. Sillä se opetuslapsettaminen ei tarkoita sitä, että käydään yksi kurssi. Sino poder seguir al Señor. Vaan että opitaan seuraamaan Herraa. Y a veces no podemos seguir al Señor. Ja joskus emme voi seurata cuando hay cosas que nos atan. Kun on tällaisia siteitä. Sí. Entonces, bueno, yo espero que de alguna manera muchos hayan sido bendecidos. Toivon, että monet olette tulleet siunatuiksi. Y nosotros confiamos en que el Señor nos va a ayudar. Me luotamme siihen, että Herra auttaa meitä. A que en la iglesia niin, että seurakunnassa nos abramos un poco a que otros puedan ver a Jesús. Avautuisimme sillä lailla, että toiset voisivat nähdä y nosotros mismos también podamos ver a Jesús obrando en nuestra necesidad että näkisimme hänen tekevän työtään meidän tarpeissa de una manera práctica. Käytännöllisellä tavalla. Gracias, Señor, por tu palabra. Kiitos, Herra, sanasta. Porque tu palabra no vuelve vacía. Sillä se ei palaa tyhjänä. Y sé que hay cosas difíciles Tiedän, että on vaikeita asioita. De entender, otras ymmärrettäväksi. Que resultan densas ja jotkut y duras. Tuntuvat ehkä kovilta. Y se debe a la obra de Satanás, que no quiere que esas verdades sean comprendidas. Vihollinen ei halua, että nämä totuudet näitä ymmärrettäisiin. Pero creemos lo que tú dices, que tu palabra no vuelve vacía. Mitä sinä sanot, että sanasi ei palaa tyhjänä. Permite que ella dé fruto en nuestro corazón. Tuottaa hedelmää sydämessämme. Gracias, Señor, por cada vida aquí presente. Kiitos jokaisesta elämästä, joka täällä on läsnä. Gracias, Señor, porque tú les amas a cada uno de ellos. Jokaista meitä. Aún los que oyen por internet. Ja niitäkin, jotka kuuntelevat netin kautta. Bendice a cada uno de nosotros. Siunaa jokaista meistä. Y abre nuestros ojos. Avaa silmämme. Para que podamos ver más y más de ti. Jotta näkisimme sinua enemmän ja enemmän. Si hay alguna vida que no te conoce, jos täällä on joku, joka ei vielä tunne sinua, inquiétale y atráele a ti. Tee hänet levottavaksi ja tuo hänet jalkojesi juuri. Gracias, Señor, por esta iglesia. Tästä seurakunnasta. Derrama tu bendición Vuodata sinun siunaus sobre este lugar. Tämän paikan ylle. Gracias, Señor, porque tú resucitaste. Että sinä nousit kuolleista. Gracias porque no tenemos un Cristo histórico. Kiitos, että meillä ei ole vain pelkästään tällaista historiallista messiä, que fue, joka oli, sino que es, vaan joka on, y que no ha cambiado, ja joka ei ole muuttunut. y que es el mismo ayer, hoy y por los siglos. Sama, eilen, tänään ja iankaikkisesti. Gracias, Señor. En el nombre de Jesús oramos. Jeesuksen nimessä. Gracias, Señor. Kiitos.